Hän johdattaa mun kulkuani tällä ja saani turvallisena taivalta. Ei mua vaiva pelko myrskysällä, vaan kohden korkeutta katse kohoaa. Hän johdattaa riemu syömmein täyttää, voi aututtaa, saan olla omanaan. Armonsa suuret ihmeet mulle näyttää, kun Herra johdattaa on taivas päällä maan. Kun Herra johdattaa on taivas päällä vaan. Hän johdattaa ja pilvet musta haihtuu, ne jotka mielen maahan asentaa. Aatokset synkät riemun pelkkään vaihtuu, ja kiitos virsi sydämen. Syömmein täyttää, voi aututtaa, saan olla omanaan. Armonsa suuret ihmeet mulle näyttää, kun Herra johdattaa on taivas päällä maan. Kun Herra johdattaa on taivas päällä. Armonsa suuret ihmeet mulle näyttää, kun Herra johdattaa on taivas päällä maan. Kun Herra johdattaa on taivas päällä maan. Hyvää ja armorikasta sunnuntai-aamua jokaiselle. Tervetuloa tähän pyhän aamun kokoukseen, tai voiko tämä sanoa päiväkokous, mutta tervetuloa kaikki ja myöskin ne, jotka myöhemmin katsotte netin ääreltä tätä tilaisuutta. Tämä julkaistaan ensi tiistaina ja nähdään siellä sitten. Olin eilen tuolla kirkkopuistossa Rajan kanssa laulamassa ja saatiin siellä ihan tuoreena sateen seassa olla. Ja ihan siunaava tilaisuus oli kuitenkin ja ihan hyvältä siltikin tuntui. Jumalan sanassa tai yhdessä laulussahan sanotaankin, että Hilja Aaltosen tekstiin, että anna sade Jumala, ja sitä me tarvitaan hengellisessä mielessäkin. Rukoillaan tässä alakuun siunausta tilaisuudelle ja että Jumala saisi auttaa Timoa ja meitä musiikissa ja meitä kaikkia täällä läsnäolijoita. Kiitos Herra siitä, että sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti Herra, ja sinä olet tässäkin hetkessä meidän jokaisen kanssa ja
saat virvoittaa sanasi kautta, Herra, ja virvoittaa meitä, Herra, ja uudistaa uskossa tänä päivänä. Antaa, Herra, semmoista uutta intoa, Herra, sinun työhösi, jotka sitä tekevät, Herra, niin kuin ihan jokapäiväisessä elämässä, Herra, ja rukouksen kautta, niin siunaa kaikkia, Herra. Kiitos, Jeesus, rakas, että jäät olemaan kanssamme tässä hetkessä. Poikasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt olisi yhteislaulun aika ja tämmöinen laulu kahtuttaisi tuosta hengellisestä laulukirjasta kuin 626. Mä suuren ilon syömeen sain, kun Jeesus pelasti. Rauhaa vaan kaikille ja Jumalan armoa. Mun oli tarkoitus tässä jotakin sanoa. Mun täytyy kertoa teille, että mä oon ollut mukana lastenleirillä. Ja en ole ollut koskaan aikaisemmin täällä Harjavallassa ollessa. Ja oli ihana, kun mä jouduin opettelemaan uusia lauluja. Ja sieltä yksi laulu. Ihan rupeaa itku pyrkimään tuonne kurkkuun, kun mä ajattelen sitä laulua. Se oli mulle hyvin puhutteleva. Tuosta leiristä saakka mä oon miettinyt tuota laulua ja ajatellut. Siinä laulussa lauletaan, että uskoa sinapin siemenen verran. Raamattu sanoo, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen tai varmuus siitä, mikä ei näy. No niin, jospa minä pääsisin nyt ruotuun ja lukisin teille täältä näitä ajatuksia ja asioita, mitä mulla oli. Elikkä te jokainen muistatte ne Raamatun paikat, kuinka Jeesus sanoi opetuslapsille siellä Matteuksen evankeliumissa, kun he ei pystyneet parantamaan sitä kunvaihettautista poikaa.
Se oli Matteuksen 17. luku. Ja sieltä 19. jae. Sitten opetuslapset menivät Jeesuksen luo. Ollessaan keskenään he kysyivät häneltä, miksi me emme pystyneet ajamaan sitä ulos. Jeesus sanoi heille, epäuskonne tähden, totisesti minä sanon teille, jos teillä olisi uskoa edes sinapin siemenen verran. Te voisitte sanoa tälle vuorelle, siirry täältä tuonne, ja se siirtyisi. Mikään ei olisi teille mahdotonta. Markuksen 11. luku, 23. Jos joku sanoisi tälle vuorelle, nouse ja heittäydy mereen, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, mitä hän sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Luukas 17 ja 6. Jeesus puhuu siellä silkkiäispuusta. Että jos sanoisi silkkiäispuulle, nouse juurinesi maasta ja istuta itsesi mereen, ja se tottelisi teitä. Kuinka ihania asioita, kun meillä olisi uskoa sinapin siemenen verran. Ja se sinapin siemen on maailman pienin siemen, josta kasvaa puu, jonka oksille linnutkin tekevät pesänsä. Mä ajattelin, että voi että, Jumala lisää sitä uskoa, ja sitä meillä on lupa pyytää, saada lisää uskoa. Mutta sitten, jatkoin lukemista ja noiden viitteiden lukemista. Ensimmäinen korinttolaiskirje, luku 13, jae 2. Jokainen teistä muistaa, rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä. Mutta siinä alussa, toinen jae. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, minä tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon. Ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin siirtää vuoria. Mutta minulla ei olisi rakkautta. En olisi mitään. Ja mä jäin ajattelemaan, että aivan totta, vaikka meillä olisi uskoakin kuinka paljon. Mutta jos meillä ei ole rakkautta, niin me ei olla mitään. Meidän usko ja muu ei hyödytä mitään. Mutta kun me uskossa annamme sen, kun me rakastetaan Jumalaa ja me uskossa annetaan se, mitä meillä on, Jumalan käyttöön, niin Jumala siunaa sen ja siitä hyödytään me itse ja meidän kanssa ihmiset. Ja samalla me opitaan ymmärtämään, kuinka arvokkaita me ollaan Jumalalle. Siis kuinka Jumala arvostaa meitä jokaista. Sä voit ajatella, että no enhän mä mitään, kun en mä osaa sitä, enkä mä osaa tätä ja tuo toinen osaa paljon paremmin. Mutta me jokainen ollaan Kristuksen kalliilla verellä ostetut. Se meidän tulisi muistaa, että se veri, joka on vuotanut meidän eestä, se on Jumalan pojan veri. Se on Jumalan aino syntyisen pojan veri. Mikään ei voi olla sen kalliimpaa. Joten rukoillaan rakkautta, pyytää uskoa. Ja toimitaan sen mukaan. Annetaan lahjat Jumalan käyttöön. Kaikki ne, mitä meillä on. Ja sitten, mä yritän laulaa tuon laulun, jos vaan mä suinkin kykenen. Suonette anteeksi, jos ääni särkyy, mutta yritänpä kuitenkin. Tuhannet ruokitaan.
Sitten on, kuulkaa ystävät, yhteislaulun vuoro. Jeesuksen mä kanssai tahdon, yksin tunnen uskallaan. Hänet tahdon luonain pitää, sanansa turvataan. Silloin mitä pelkää. Perttu lupas
laulaa tässä vaiheessa yhden laulun. Sen jälkeen on sitten Timon puheenvuoro ja Timo johdattaa sitten loppuun saakka. Rauha meille kaikille.
ei itseltäni, vaan Herralta Jeesukselta ja Kristukselta, niin kuin tässä jo kuulimme. Tässä on tullut ihanalla tavalla esille jo se, mitä nyt aion yrittää tuoda esille joillakin ajatuksilla uskosta ja Jeesuksesta. Ja mehän hyvin ymmärrämme, että ei ole uskoa ilman Jeesusta, vaikka joskus sen omassa tunnemaailmassa kyllä tuntuukin siltä, että minullahan on uskoa vaikka kuinka paljon. Mutta kun siihen elämän tilanteeseen joudumme ja kaikki joudumme jossakin vaiheessa ihan varmasti, että sitä omaa uskoa koetellaan todella tiukalla tavalla, niin huomaamme silloin, että omassa ajatusmaailmassa ei löydy niin paljon niitä lääkkeitä sen, niiden tilanteiden ratkaisemiseksi, mitkä vaikeutta elämäämme tuottavat. Tässä katselin useammankin vuoden ajan, olen katsellut erästä valmistuvaa rivitaloa tässä kaupungissa, ja siinä on käynyt aiemmin ohi kävellessäni, nähnyt siinä oli valokuvaaja ja kuvasi sitä valmistuvaa rakennusta. Varmaankin hän oli siihen ajatellut muuttamansa jossain vaiheessa asumaan, ja hän kuvasi sitä ulkoa päin, tietämättä millainen se oli sisältä. Hän varmasti kertoi kotona perheellensä, että tässä talossa on meidän tuleva asuntomme, mutta millainen se on sisältä sitten, kun sinne aikoinaan pääsee sitä tutkimaan, ei ollut vielä minkäänlaista tietoa. Niin ei meilläkään tänä päivänä. Me kyllä kerromme ja kuvailemme taivaan ihanuutta kovinkin runsain sanakääntein ja jopa niin kuin oman ymmärryksemme, joka tietysti siinä tilanteessa tuntuu kovinkin suurelta, niin siltä pohjalta, että millainen taivaan koti on. Mutta me emme tiedä sitä. Me tiedämme kyllä, että se on siellä, ja kerramme matkaamme sinne. Täällä Tessalonikalaiskirjeen luku 4 ja siitä jakeesta 13. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirjeen luku 4 ja luku 4 ja 13. Mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä, kuinka poisnukkuneiden on, ettette murehtisi niin kuin muut, joilla ei toivoa ole. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova pois nukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Ja tämä alku oli jo sillä tavalla ihan tähän ajatukseen johtava, että me tarvitsemme uskoa, joka tulee Jeesukselta, mutta ei sitä uskoa tosiaankin, mikä meillä itsellämme olevinamme on, ja ajattelemme, että sitä on kovinkin runsaasti. Meidät temmataan tuuliin ja pilviin tulevana aikana, aikaa emme tiedä, luojan kiitos emme sitä tiedä, mutta siinähän se onkin se suuri salaisuus, että me emme sitä tiedä, vaan meidän täytyy olla valmiita joka elämämme hetki, päivä, sitä tilannetta varten sitten, kun se tapahtuu. Se on Raamatun lupaus, se on Jeesuksen sovitustyön kautta tullut meille armon ja laupeuden tyyssijaksi. Erässä kaupungissa, jossa aiemmin asuimme, siellä oli menossa putkityöt, ja sinne kaivantoon upotettiin puhdasvesiputki ja sitten myöskin saman kaivantoon viemäriputki. Sen kaivannon ohi kulki eräs vanha putkimies ja katsoi sinne kaivantoon ja sanoi, että pojat, tarkkana montussa.
ettei putket mene sekaisin. On kovin ikävää, jos putket menisivät siinä rakennusvaiheessa sekaisin ja sitten jossakin kodissa avattaisiin hana raikasta vettä saadakseen ja tulisikin jotakin aivan muuta. Niin meidänkin täytyy olla tarkkana, kun luemme Jumalan sanaa ja sitä omassa elämässämme pyrimme noudattamaan ja tekemään niitä asioita, jotka Jumala meille osoittaa Jeesuksen Kristuksen lähettämän Pyhän Hengen kautta. Kerran meidät tosiaankin temmataan tuuliin ja pilviin, ja se on sellainen säilytyspaikka meidän tulevaa iankaikkisuuttamme varten, jossa ei ole lahuvikoja, ei ole minkäänlaisia nivelvaivoja eikä muutakaan ahdistusta. Arvokkainhan myöskin täällä maanpäällisessä elämässä monta kertaa kodissamme talletetaan sinne komeron ylimmälle hyllylle, ettei se sieltä mihinkään hukkaan joutuisi ja eivät lapset sitä ainakaan saisi käsiinsä. Ja niin mekin kerran olemme kaikkein ylimmällä hyllyllä taivaan kotona ja siellä on meidän asuinsijamme. Ja jos kysyisin, että kuinka moni ei tähän tempaamisen kyytiin tahdon mukaan, niin luulenpa, että yksikään käsi ei nousisi ylös, että en tahdo siihen kyytiin. Vaan meille kaikille on luvattu sellainen pikakuljetus täältä maan päältä sellaiseen olotilaan, jossa ei ole enää ahdistusta, ei itkua eikä parkua. Ylösottaja Jeesus Kristus, Jumala, niin hän hakee täältä maan päältä sen arvokkaimman asian, meidät, jotka olemme uskossa Jeesukseen, Kristukseen. Ja ulosottajakin, kun tulee johonkin kotiin, jossa vaikeuksia on, niin sehän vie sieltä kaikkein arvokkaimmat asiat ja sen roskan ja roinan se kyllä heittää ulos mittaamatta. Mutta meidän ylösmittaustilanteessa, niin me olemme se arvokas osuus, jonka Jumala hakee täältä maan päältä pois. Me, jotka olemme uskossa Jeesukseen Kristukseen. Se vain kyllä vaatii monta kertaa sellaista rohkeutta tunnustaa se, koska oman suun tunnustuksenhan Herra meiltä kuitenkin tahtoo. Ja se, että me saamme olla mukana tuossa tilanteessa, tuossa tempaamistilanteessa, niin täältä ensimmäisen korinttolaiskirjeen luku 9 ja siitä jakeesta 24. Ettekö tiedä, että jotka kilparadalla juoksevat, ne tosin kaikki juoksevat, mutta yksi saa voittopalkinnon. Juoskaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Mutta jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa, he saadakseen vain katoavaisen seppeleen, mutta me katoamattoman. Täällä ajassahan monta kertaa urheilukilpailuja, kun katselemme, niin kyllä siellä palkinnot jaetaan. Tälläkin hetkellä niitä palkintoja on kyllä monissakin kilpailuissa, televisiostakin katsellen näkyvissä, mutta ne ovat vain sellainen palkinto, joka ei lopullista tyydytystä elämään kylläkään saa. Tulee tilanteita, jolloin ne arvokkaimmatkin mitalit tuntuvat olevan pelkkää roskaa. Ne ovat vain tätä maallisen ajan elämässä ihailtavaksi tarkoitettuja tuotteita. Se palkinto, jonka me sen jälkeen, kun juoksemme niin kuin hän, niin kuin voittaja juoksee kaikin voimin eteenpäin, niin se on iankaikkinen elämä taivaan kotona.
Ja täällä alhaallahan me olemme monien vainojen ja ahdistusten kohteena. Katselin eräänä päivänä ohjelmaa Alaskan vabipien keskuudesta kuvatusta luontofilmistä, niin siinä sanoi tuo juontaja, että tuo vabipin vasa kun syntyy, niin siinä ei ole minkäänlaista hajua eikä tuoksua, ei minkäänlaista merkkiä, että petoeläimet sen olinpaikan tietäisivät. Ja emo kätkee tuon vastasyntyneen vasansa jonnekin sinne pensaikkoon lähtiessään itse uhkarohkeallekin matkalle hakemaan ruokaa ja toimeentuloa tuolle vasalle. Ja se erityisesti mieltäni jollakin tavalla jää puhuttelemaan, kun on sillä tavalla, että kun tuo vasa sitten alkaa nauttimaan maallista ravintoa, eli ruohoa, mitä siinä nyt onkin syötävänä, niin sen jälkeen siihen alkaa tulemaan se maallisen sapuskan, ruuan, ruohon ja sitä lähtevän tuotteiden haju. Ja sen jälkeen näillä saalistavilla eläimillä on myöskin vainu tietää, missä on tämä vasa, ja lähteä sen perään ja yrittää tavoittaa. Mutta niin kauan kuin se ei maallista nauti, eikä siitä saa elantoansa, eikä siitä etsi sitä elinmahdollisuuttaan, niin se on täysin hajuton, täysin tuoksuton. Ja vihollinen ei tosiaankaan sitä voi löytää sieltä pensaikosta. Ja Jumala antakoon meillekin sellaisen armon, että olisimme tästä maailmasta sillä tavalla nauttimattomia, että se ei tarttuisi meidän elämäämme ja tuottaisi meille tuhoa täällä alhaalla kulkiessamme. Matteuksen evankeliumissa 10.38 sanotaan, että joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, siis Jeesusta, ei ole kelvollinen siihen valtakuntaan, jonne hän on meille tietä ollut valmistamassa ja on valmistamassa tänä päivänä. Me kyllä saamme, ja Jumala antaa meille monta kertaa sellaisia taakkoja kannettavaksi, jotka tuntuvat ihan ylivoimaisilta. Mutta kun katsemme on kiinnitetty Jeesukseen, Kristukseen, siihen lupaukseen, minkä hän on meille antanut Jumalan sanan kautta, että kaikki ne taakat ovat meille kuitenkin sillä tavalla koetukseksi annettu, että me jaksaisimme juosta sitä tietä, kilvoituksen tietä, mille olemme lähteneet. Jeesuskin sanoi Matteuksen evankeliumin luku 46-42, että tapahtukoon sinun tahtosi. Vaikka Jeesus tiesi olevansa Jumala, Jumalan poika, niin hän turvasi isän Jumalaan kaikki valtiaaseen maallisen elämänsä aikana. Ja myös meidän tulisi luopua kaikista mukavuuksista, kaikista niistä iloa tuottavista lihallisista nautinnoista, jotka meillä kyllä täällä on, ja jotka tekevät meille sellaisia tarjouksia, jotka tuntuvat kovinkin mukavilta. Ja ei mikään mielenkiinnon kohde ole niin konkreettinen niin kauan kuin emme tahdo mennä sen lähelle. Olipa mikä matkailun nähtävyys tahansa, niin jos me emme mene sitä sen lähelle ja ikään kuin koe sitä omassa elämässämme läheisenä, niin ei se ole konkreettinen. Se on vain joku elämys jossakin tuolla, mitä matkakirjat ja mainokset kertovat. Mutta kun menemme sen kohteen lähelle, niin huomaamme jotakin sellaista, mitä siinä sanotaan olevan.
mitä tuo matkamainos kertoo, että mitä kaikkea se rakennus pitää sisällään, mitä kaikkea tuohon kohteeseen liittyy, kun menet tutkimaan sitä. Aivan samalla tavalla on myöskin uskossa Jeesukseen, Kristukseen. Jos Jeesus on meillä sellainen kaukainen mainosten tuottama hyödyke, niin ei se meille kovinkaan paljoa voi silloin tuottaa sitä, mitä hän tahtoisi. Mutta kun lähestymme Jeesusta kaikella uskon rohkeudella, niin me löydämme sellaisia aarteita, joita me voimme vain uneksia ja joista meille on vain kerrottu niin sanotussa mainoksissa. Meille se on kerrottu kyllä Raamatussa Jumalan sanana. Kannattaa mennä lähelle ja tutkia omakohtaisesti, mitä Jumalan sana kertoo Jeesuksesta, Kristuksesta, pelastuksesta ja mitä Pyhä Henki meille kertoo meidän sisimpäämme. On kuunneltava Pyhän Hengen ääntä, että tietäisimme, mitä Herra tahtoo meidän tekevän elämässämme. Totuus on kohdattava. Kerran erässä kaupungissa Pohjois-Suomessa eräs mies käveli kylällä pankkirakennuksen ohi kadun toista puolta, kun ei uskaltanut mennä sille kadun puolelle, koska oli siihen niin paljon velkaa. No, pankin johtaja huomasi tuon aarretin kulkevan sitä kadun toista puolta. Pankinjohtaja tuli ovelle ja huusi, että aarretti, muistatko sinä, mikä päivä huomenna on? No, aarretti meni kotiinsa ja alkoi putsaamaan asettansa hurjalla temmolla ja vaimo kysyi, että mikä nyt on. Niin pankinjohtaja huusi, että muistaako aarretti, mikä päivä huomenna on, ja silloin minä muistin, että se on eräpäivä. Me mennään pankinjohtajan kanssa eräälle, me mennään etsimään metsän tuotteita. Ja pankinjohtaja tarkoitti aivan muuta eräpäivällä. Ja niin meillekin tulee kerran eräpäivä, että meidän on oltava valmis astumaan siitä ovesta sisälle, joka johtaa pankkiin, ja selvitettävä oma elämämme niin perusteellisesti, että ei tarvitse kadun toista puolta eikä toiseen suuntaan kulkea, kun Pyhä Henki meille ilmoittaa, että eräpäivä on lähellä. Uskonnot kyllä tyrkyttävät ja tuovat esille monenkinlaisia asioita, sellaisia, jotka tuntuvat kovinkin mielenkiintoisilta ja vastaanotettavilta, mutta ne ovat juuri niitä houkuttimia, mitkä vihollinen asettaa eteemme, että me tarttuisimme niihin kiusauksiin ja unohtaisimme todellisen suuntamme, uskon elämämme päämäärä. Uskonnot, ne elävät tässä maailmassa vain sen ajan, minkä tämä maailma ennen tulelle tallettamista on olemassa, mutta usko säilyy iankaikkisesti. Usko on ollut ja on tänä päivänä ja on iankaikkisesti. Ja emmehän me koskaan pääse siihen päämäärään, mikä meillä monesti on ajatuksissa ja tavoitteena. Ei Mooseskaan päässyt luvattuun maahan, vaikka Jumala oli luvannut sen Israelin maan alueen, mikä tänä päivänä on Israelin omaisuutta ja tulee myöskin olemaan, vaikka sitä pyritään kyllä monta kertaa tekemään tyhjäksi, mutta se ei onnistu. Se on Jumalan lupaus sille kansalle, että se, ja se ei häivy eikä se häviä mihinkään. Mooseskaan ei päässyt luvattuun maahan maanpäällisen elämänsä aikana, vaan Jumala tempasi hänet ja kätki sinne vuoristoon sellaiseen salaiseen paikkaan, jota ei tänä päivänäkään kai kukaan vielä tiedä.
Mutta hän sai suorittaa elämän tehtävänsä, jonka Jumala hänelle antoi loppuun saakka, kun tuoda Israelin kansan pyhän maan rajoille saakka. Ja sen jälkeen tuon kansan oli kuljettava itse tuon rajan yli siihen maahan, minkä Jumala oli luvannut. Ja se vaati uskoa. Me tiedämme, mitä Raamattu niistä kertoo. Ja meille se luvattu maa on kyllä luvattu, kun me vain pidämme siitä kiinni, että emme millään tavalla lipsu siitä tavoitteesta. Ja on hyvä, että mammona ei rasita, sehän on kevyen elämän edellytys. Ja kun joskus olen ajatellut tuota, niin on hyvä, että kun kaikki omaisuus mahtuu muovikassiin ja kun hyppää ylös, niin kaikki omaisuus on silloin liikenteessä. Ja turhan mammonan tavoittelu on kyllä monesti sellainen houkutus, että se pistää tekemään sellaisia asioita, jotka eivät suinkaan ole meille hyväksi, eivätkä ole Jumalan tahdon mukaisia meidän elämässä. Fyysisiä houkutuksia kyllä on, ja niitä varmasti tulee niin kauan kuin tämä maa tässä mallissansa on. Useasti me varmasti yritämme sellaista rauhaa elämäämme saada, joka on meidän itse tekemäämme. Sellaista tuotetta, joka tyydyttää meidän ajatusmaailmaamme ja vaelluksemme kuvioita. Kenties muotoilemme jopa Raamatun lupauksiakin, sanakin omalla tavallamme ja ajattelemme, että se voisi olla jopa tällä tavalla ja tällä tavalla. Ja ihan varma on myöskin se, että tämän maailman uskonnolliset yhdyskunnat kyllä sitä muokattua Jumalan sanaa tarjoavat monestakin tuutista ja monellakin tavalla. Mutta Jumala varjelkoon, että me emme siihen koukkuun tarttuisi, emmekä alkaisi kuuntelemaan niitä valheasioita, olivatpa ne sitten vaikka jonkinlaisissa profeetaalisissakin muodoissa. Raamatussa monta kertaa tuodaan esille, että monet profeetiatkin tuodaan oman pään kuvitelmien mukaisesti esille. On oltava varovainen, kun kuuntelemme sellaisia puheita. Kuunnellaan ainoastaan sitä, mitä Jumala pyhän henkensä kautta on meidän sisimpäämme asettanut. Pyhän hengen, ja hän kun puhuu meille, hän ei puhu valhetta. Hän puhuu aina sitä jumalallista totuutta. Ja totuus johtaa siihen tilanteeseen, mistä alussa oli puhetta, tempaamisen lupauksen täyttymiseen omassa elämässämme sinä päivänä, kun se aika on käsillä. Nimi voi olla kyllä tietysti minkä nimisen seurakunnan ja minkä kaupungissa toimivan seurakunnan kirjoissa tahansa. Ja hyvä on niin, jos se on todella kristillisen seurakunnan kirjoissa. Mutta kun nimi on elämän kirjassa siellä taivaan kotona, niin se on kuitenkin kaikkein tärkein asia. Ja Paavalikin, kun meni Ateenaan, niin hän etsi siellä, katseli paikkakunnan nähtävyyksiä. Siellä oli patsaita eri jumalille. Ja Paavali huomasi, että siellä oli myöskin patsas tuntemattomalle Jumalalle. Ja siinähän evankelistalle tuli sitten sellainen aha-elämys, että mikä se on tuo tuntematon Jumala, että sehän täytyy selventää noille ateenalaisille. Tämäkin
yhteiskunnassa ihmiset varmasti palvelevat sitä tuntematonta Jumalaa kovinkin hartaasti ja vastauksia ei taida kovinkaan usein ainakaan myönteisiä tulla. Mutta kun me katselemme elävän Jumalan kuvaa ja kuvaa, katselemme sitä kuvaa, jonka Pyhä Henki piirtää meidän sisimpäämme, niin me saamme silloin kohdata sellaisen elävän Jumalan, joka kykenee täyttämään meidän tarpeemme. Taivalluksemme on tässä ajallisessa elämässä kyllä monestikin se on tuskallista ja vaivalloista. Ja myöskin fyysisesti se voi olla joskus rasittavaa. Muistan omasta sotilaskoulutuksestani Immolassa, niin siellä oli sellainen loppuhuipennus sille kurssijaksolle, että piti taivaltaa määrätystä lähtökohdasta rastien kautta kasarmille. Painoa oli selässä se täyspakkaus, 25 kiloa reippaasti, ja parhaat palkittiin. Oli palkinto sitä, että jos määrätyn ajan tai määrätyllä sijaluulla tulee perille, niin vapaa vuorokausia on luvassa. Ja niinä sinä sitten tietysti yritettiin jokainen omalta kohdallamme tehdä sitä hyvää työtä, että saataisiin se palkinto. Vapaa vuorokausia, ei tarvinnut nousta aamulla herätyshuudon kuuluessa palvelustehtäviin. Ei tarvinnut välttämättä mennä edes syömäänkään, jos ei halunnut, vaikka sekin kuului kyllä palvelukseen. Sai olla ihan vapaana. Se 50-55 kilometrin taival siinä täyspakkausselässä juosten oli. Ja rastien kautta sitten siellä tarkistusrastit oli välillä. Ja sitten maaliin tai kasarmille tullessa piti repussa olla se oikea sisältö. Se ei ollut saanut matkalla vaihtua sammalin eikä muuhun sellaisen kevyesti kuljetettavaan tavaraan, vaan sen kantamuksen täytyi olla se, mikä oli lähtiessä selkään nostettu. Todistettavasti lähtiessä ja todistettavasti myöskin maalissa. Ja niin mekin joudumme varmasti monesti tekemään sitä, että ajattelemaan, että olisiko tämän taakan keventäminen millään tavalla mahdollista, minkä me olemme kantaaksemme saaneet. Ja keinoja on tietysti maailma tarjoaa monenkin laisia, mutta kuitenkin se, että me kannamme oman taakkamme perille saakka ja siellä kun tarkistetaan sitten, että se kantamus, mikä me ollaan tuotu perille, siellä se sitten riisutaan. Jos siellä ei ole sammalta tai muuta maallista töyhnää, vaan se todellinen sisältö, mikä kantamukseemme ja siihen meidän taakkaamme kuuluu. Kilvoitellaan, rakkaat ystävät, niin kauan kuin tämä maallinen taivallus kestää. Jeesus odottaa meitä. Jeesus odottaa meitä siellä, minne hän meni valmistamaan sijaa meille kaikille. Ja me tiedämme, että se sija ei ole minkään maallisen rakennustaiteen mukaan tehty, vaan se on jotakin sellaista, mistä me voimme vain kuvitella, niin kuin tuonkin alussa mainitsemani valmistuvan rivitalon kuvaaja. Niin me kuvailemme täällä vaan ja voimme ajatella sitä, mutta sisältöä emme vielä ole nähneet. Ja siinä onkin meillä varmasti sellainen toivon kipinä, että kun minä kerran saan nähdä sen, mikä meitä ja minua sinua odottaa, niin mitenköhän upea koti siellä oikein mahtaa ollakaan.
Oman ikeen ottaminen taipaleella on kyllä vaikea tehtävä ja sen monta kertaa haluaisimme kyllä nuljauttaa kansamatkaajamme harteille, mutta niinhän ei ole oikeus tehdä. Jeesus sanoi Matteuksen evankeliumissa, että ottakaa minun ikeeni, sanoi Jeesus, niin minä annan teille toivon ja tulevaisuuden. Hän antaa meille voiman ja uskalluksen, kun me oman ikemme jaksaisimme kantaa ja myöskin rohkaista kanssamatkaajiamme, että kun näemme, että vaikeuksia on, olipa ne sitten omassa perhepiirissä, seurakunnassa tai maailman kanssa, missä tahansa, niin rohkaisisimme silloin ja uskaltaisimme mennä lähelle. Ei se ongelma tartu, jos sinä menet ja minä menen jonkun kärsivän ihmisen, jonka Herra osoittaa, niin menen ja siunaan häntä ja keskustelen asioista, niistä asioista, että mitkä häntä painaa, mitkä tekevät kenties matkanteon hitaaksi. Niin ei se hänen kantamansa taakka siirry sinulle, jos sinä niitä kevennät Jeesuksen Kristuksen edessä ja kantamalla ne taakan nimenomaan Jeesukselle. Ja samalla kevennät myöskin omaa taakkaasi. Päämäärä ylösotossa on se tosiaankin, että meidän kuormamme siinä tilanteessa riisutaan. Ja Raamatussa vielä sanotaan, että se tapahtuma on sekä vanhurskaiden että vääräin. Te muistatte tämän erään vanhemman ikäluokan puhujan täällä. Hän kertoi samoista asioista ja siitä, että kuinka tapahtuu tempaaminen. Ja on näitä monessa muussakin, muun muassa ilmestyskirjassa on mainittu hyvinkin selkeällä tavalla. Se tapahtuu kahdessa osassa, niin kuin ymmärrämme ja Raamatustamme olemme lukeneet Jumalan sanasta. Ensin temmataan vanhurskaat, sitä hetkeä me emme tiedä, ja Luojan kiitos me emme sitä tiedä. Jos tietäisimme, niin mehän valmistautuisimme siihen kovalla kiireellä ja suurella innolla. Tutkisimme, että mitä ongelmia elämässämme on sellaista, mikä ei ole siinä tilanteessa hyvä olla kannettavana. Ja tämä vääräin ylösottaminenhan tapahtuu sitten 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen. Heille ei ole osuutta siinä tempaamisessa, jonka Jeesus suorittaa yllättäen, yllätys, yllätys meillekin jonakin päivänä, tulevina päivinä. Mutta kun me ollaan valmiita, kun me ollaan oman taakkamme uskollisia kantajia, niin me saamme kerran kokea sitä, mitä on olla taakoittamattomana siellä, jonne taakoitettu Jeesus on mennyt valmistamaan meille sijaa, taivaan kotia. Ja taivalletaan uskollisesti omaa taakkamme kantaen ja sillä tavalla, että kun näemme tosiaankin, että kansamatkaajillamme on jonkinlaista tarvetta oman elämänsä suhteen, niin ei mennä ohi, ei kuljeta ohi, vaan silloin kun myöskin ymmärrämme, että henki johtaa meidät jonkun ihmisen luokse, niin mennään sinne. Uskalletaan mennä, kolkuttaa tai soittaa ovikelloa. Tai meillähän on kaikilla nämä härpäkkeet, joilla yhteyksiä kyllä saadaan. Niin
Kyllä Jumala osoittaa, kun on vain altis mieli kuulla, olla hänen käytössänsä. Olla sillä, siinä tilanteessa elämässä, että on kengän kärjet siihen suuntaan, minne Pyhä Henki meitä käskee kehoittaa menemään. Ja nyt rukoilemme, ja jos rukousaiheita on, niin voit kyllä tuoda niitä esille kättä kohottaen tai millä tavalla sitten haluatkin. Siellä on monia käsiä nousemassa ylös. Eivät ne ole merkkinä minulle, eivätkä vieressä istuvalle ystävälle, vaan ne ovat merkkinä siitä, että sinulla on se tahto, että Jeesus ratkaisee sen sinun rukouspyyntösi tilanteen, olipa se sitten ihan mikä tahansa. Ja jos haluat, niin voit ihan kyllä ääneenkin sanoa, kertoa sitä siitä rukousaiheesta, mikä sinulla sydämessäsi on. Ja nyt me rukoilemme. Kiitos Jeesus siitä, että sinä sanot siellä Betestan lammikon äärellä rampana ihmisten apua vailla olevalle ihmiselle sellaiset sanat, jotka herättivät hänen uskonsa ja toivonsa siitä, että parempaa on edessä. Ihmiset eivät voineet tuota rampaa ihmistä siinä tilanteessa auttaa. Heillä oli kiire mennä itse parantumaan, niin kuin he toivoivat tuosta Betestan lammikosta. Niin tänäkin päivänä, Jeesus rakas, monilla on kiire kulkea toisten ihmisten, vammautuneiden ja taakoitettujen ihmisten ohi sitä omaa päämäärää kohti, joka kuvitellusti on tuo lammikko. Mutta Herra, et sinä siellä lammikossa tässäkään tilanteessa ollut, vaan sinä olit siellä lammikon rannalla, niin sinä Jeesus rakas tänäkin päivänä olet siellä, jossa on sinun puoleesi kääntyvä ihminen. Häneltä sinä kysyt, että mitä tarpeita sinulla on, mitä tarpeita minulla on. Ja Jeesus rakas, sinä paransit tuon ramman ihmisen, niin sinä teet tänä päivänä vielä. Sillä ei sinun voimasi ja Herra, sinun valtasi ole murentunut siitä ajasta yhtään. Sinä olit silloin yhtä kuin Jumala, sinä olet tänä päivänä taivaan kotona. Kiitos siitä, että me saamme parantuneena jatkaa matkaamme. Sinä sanoit tuolle rammalle miehelle, kun hän oli parantunut, että älä vastedes enää syntiä tee. Jeesus rakas, kun me itse olemme kokeneet pelastuksen, kun me olemme tulleet siihen tilanteeseen sinun edessäsi, että olemme parantuneet vaivoistamme synnin houkutuksesta ja siitä rasituksesta, mitä elämässämme on ollut ennen kuin elämämme sinulle luovutimme. Herra, kiitos siitä, että me saamme jatkaa siitä eteenpäin. Että emme lähtisi sinun luotasi, emme kulkisi sen pelastuksen ohi, jonka sinä olet meille antanut, vaan kulkisimme sinne, missä sinä olet meitä odottamassa. Jeesus, sinä olet sellainen taivaallinen voima lupauksen antamaan siitä asiasta, että me saamme olla sinun luonasi, että tästä maailman ajasta ei kukaan voi sellaista lupausta antaa. Herra, kiitos siitä, että sinä siunaat
näitä ystäviä, jotka kätensä kohottaen halusivat tänä päivänä tulla sinun eteesi. Herra, kiitos siitä, että sinä tunnet heidän tarpeensa tänä päivänä aivan tarkasti ja tarkkaan. Kiitos, Herra, siitä, että me saamme uskoa, me saamme tietää sen, että sinä kohtaat heitä heidän tarpeessansa, heidän pyynnöissänsä. Herra, ja saamme tulevina päivinä kuulla siitä, että kun sinä kohtasit, niin tapahtui elämässä sellainen uskomaton muutos, joka tapahtui juuri sillä hetkellä, kun sinun puoleesi käännyttiin. Kiitos, Herra, siitä, että siunaat tämän päivän, siunaat kaikki tulevat päivämme. Herra, anna meille sellainen usko, että emme katselisi tämän maailman valoja, vaan Jeesus, katselisimme sitä valoa, sitä kirkkautta, joka olet sinä, Isä, Jeesuksen nimessä. Ja nyt sitten Perttu tulee tänne esille ja minun osuuteni päättyy tähän. Tämän viimeisen laulun myötä haluan kaikille toivottaa Jumalan siunausta alkavalle viikolle ja arkielämän keskelle. Ja ihan Isä meidän rukouksin siivittämänä tämä laulu on Anne Katon tekemä Isä meidän rukous, joka on sitoutuu hyvin paljon Raamatun Jeesuksen opettamaan rukoukseen.
kiitoslaulu soikoon.